No niin, se on muuten täällä. Ja tänään me pelataan NRiä. Ja siitä on aika pitkä aika, kun mä oon tätä viimeksi pelannut ja mä en osaa yhtään tätä. Ei Jeesus, ihan oikeesti ei voi olla. Ei, mä en osaa tätä yhtään kyllä. Ja heti tulee jäähy. No mitä vitsiä. Oh my god. Mä en oo varmaan pelannut tätä niin ehkä ihan 1-2 kertaa sen jälkeen, kun mä oon viimeksi tätä kuvannut. Ja ihan oikeesti, mä en tiedä mitä enää. Ei, mä en edes osaa vaihtaa pelaajaa, koska Fifas pelaaja vaihdetaan helvatti vieläkään tuosta L1. Mä painan koko ajan sitä ja tässä se vaihtaa sen jostain X:stä. Mä en osaa yhtään tätä. Okei, Rick Hartz. Jos mä nyt koitan, ei näin. Ihan oikeesti, tää on ihan kauhea tällä hetkellä tää mun peli. Niin okei, ei. Okei, nyt Brown. Skillaa siitä niin maali vaan. No ei sitten. Ei, tää on ihan kamalaa. Me viimeksi voitettiin Detroit. Mun mielestä se on viimeinen peli. Mä en edes tiedä, onko se viimeinen peli. Jos nyt ei oiskaan pitänyt tulla Edmonton, niin mä otan sit ensi pelissä sen vastaan, mikä olisi pitänyt tulla tänään. Koska mä nyt vaan ihan tästä vedin, että mun mielestä Detroit oli viimeksi. Siitä nyt maali. No ei tuu. Ei, mä tuun hävimään. Ja noillahan on se Nugget Hopkins, niitä joukossa ainakin tässä. Mä en tiedä pelaksi enää Edmontonissa. Ainakin tässä NR 15 on, koska niin mä en edes tiedä miksi mä tein tästä 15 videoa. Mut mä ostin tän silloin, kun 16 oli aika olisi tullut. Mä en tiedä miksi, niin mä en sitä ostanut 16 ollenkaan. Hyvä meidän maalitykkipuolustaja Robin Reger. Mutta voi helvatsi, ei tää on kauheet. Tää on ihan kauheeta katsottavaakin, kun mä koitan pelata tätä. Ei, mihin sä nyt syötät? Niin mulla jäi se kesken, niin noita joukkoissa vissiin tässä on se Nugent Hopkins. Niin jos me otettaisiin meidän joukkoissa joku kalapuikko vaikka, jos toi Williams olisi vaikka kalapuikko tai lihapulla tai ihan mikä vaan, vaikka kalapuikko. Mä en tiedä miten ne liittyy toisissa kalapuikko ja Nugetti, mutta no se on kalapuikko nyt kumminkin. Sitten meillä on maalitykkipuolustaja vielä. Oi mikä ajelu. Sitten siitä nyt, no niin, nyt rauhassa vaan. Ei! Mä en ihan oikeesti osaa edes syöttää omille pelaajille. Voi herranjumala, mä oon ihan sairaan huono tässä. Ei voi olla, ei hyvä. Ei todellakaan hyvä. Okei, nyt come on, Williams, siitä. No niin, siitä tee! Ei! Toikin paikka vaan tuli niin toho ihan yllättäen, että enhän mä edes osannut vetää siitä, kun painaa vaan jotain nappulaa. Ei ihan oikeesti. Hei nyt, okei, rauhas vaan. Nyt lähdetään hyökkäykseen. Jeff Carter laittaa nyt Voinov. Minkä takia Voinov on täällä, en tiedä. Mutta Voinov tekee nyt maalin, no joo. Ei, tää on kamalaa. Nyt siitä vedää. No ei, nämä mun vedot on ihan kauheita. Ei voi olla. Joo, sit siellä on paitsi jossakin vielä jätkiä niin kuin ihan oikeesti. Okei, nyt Kopitar. Nyt siitä rystyltä, sä oot loistava. Saattan joukkueen tähti, mutta nyt siitä, no ei, minkä takia sä nyt olet siinä mailla väärinpäin? Mitä järkeä siinäkin nyt taas on? No niin, nyt one-timeri jostain, no ei tuu one-timeri, mutta tulee tollanen! Ja suoraan päin Scrivensia. 4 sekuntia aikaa, nyt täytyy nopeasti koittaa saada 1 häkki. En tiedä, tuleeko onnistua sitten, mutta no katsotaan. Tästä näin, jos saataisiin nyt maali nopea aikaiseksi. No, ei saada. Ei saada mitään aikaiseksi tästä, joten no. Tää eka erä oli todella niin kuin huono. Joo, Nugent Hopkins siellähän se on ja meillä on kalapuikko kentällä, joten let's go, setetään siitä kalapuikolle. Nyt kalapuikkoa, loistavaa. Hyvä kalapuikko, skillaa, en mä osaa skillata mitään. Mä olen ihan sairaan huono. En mä osannut niinku silloinkaan mitään skillejä, mutta nyt mä en osaa niinku jotain edes mitään ihan peruskillejä, jotain niinku. Oi, sieltä tulee muuten maali, Kopitar laittaa ihan puskista, kyllä. Kyllä, Kopitar laittaa, se tuli ihan puskista, mä vaan selitin jotain ihan paskaa. Mut Kopitar tulee ja okei, en mä nyt tiedä, ihan hyvin näytti alkava. Nyt tulee Martinez, ratkaisi ainakin 1 pelinkin ja 1 mestaruudenkin Kingsille. Aikojen saatossa, nyt olisi paikkaa, mitä säkin, ei voi, okei, loistava, Martinez tulee 2-0, eikä voi tehdä siitä, voi. Ja siitä Martinez uudestaan vaan, ei ehkä olisi rystyltä ihan kannattanutkaan. Okei, nyt loistava siinä, no ei tuu, joo, se on siinä, Brown, laittaa, ei. Oikeesti tää on ihan kamalaa tää mun sössötyskin vielä tähän päälle. Nyt sieltä pompimaali, siinä se kiekko on jossain, mutta se on Scrivensin alla, joten ei siitä maalia tule, mutta no. Ihan ok, yritys kait.
En mä oikein tiedä. No, lisää vaan, ei mitään. Siitä vaan Kopitar aloitus. Voi voi, kyllä me ei nyt Ei, taas mä painan L1 ja sit mä ajattelen, että hei tää ohjan hajos. Ihan oikeesti, tää on ihan kauheeta oikeesti. Ei. Okei, mä vaan jankutan, että tää on ihan kamalaa. Ei, Kopitar, ota se. Loistava, nyt Kopitar, nyt teet toinen maali, Kopitar, ja kyllä, Kopitar tulee. Onneksi tää tekoäly kummiskaan ei oo niinku mikään kauhean paha tässä. Mä ehkä voisin jossain kohtaa tehdä Ultimate-tiimi Fifasta tai tästä. Fifasta mä oon ihan jäätävä huono, joten ehkä tästä tulisi sit sitä. Mut mä en sit tiedä, kun sit tulisi sitä varmaan aika pitkä video silleen. Kun mä pelaan nyt näitä 3 minuutin erillä, koska 15 minuuttia. Koska niin, mutta... Nyt ei voi. Niitä tekoäly on kyllä sillä hiukan huono, mutta... Kyllä tää nyt on ollut ihan tarpeeksi niin jäätävän loistava. Ja siitä Gaborik nyt vaan seuraava. Nyt alkoi niinku hiukanes. Ei, mä painan jatkuvasti vääriä näppäimiä. Se on niinku se juttu. Mä oot silleen niinku hiukan osaa, mutta mä painan ihan jäätävän paljon vääriä näppäimiä. Ja nytkin se makaa siinä ja mä vaan syötän sille. Ei voi. Quick, hyvä quick. Ei, enkä mä edes tiedä mitä. Mutta lätkäkausi kumminkin alkaa tässä jossain kohtaa syyskuussa taitaa, niin... Mä ajattelin, että pelataan tätäkin tähän sitten, ja nyt siellä on kiekko, ei tästä tule mitään. Nyt Luis, miten se kiekko tulee siihen? Oi. Nyt Kopitar nappasi kiekko. No älä sitten nappaa sitä. No eihän. No et sä voi ottaa sitä, joo. Okei, no 2-0 kuitenkin johdetaan, se on aika nice tilanne. Viimeisen erään tästä vaan ei mitään jaksata katsoa noita tilastojuttuja. Ei ole Nuketti eikä toi Kalapuikko tehnyt maaleja, mutta ei se mitään. Kopitar sitä välitön rankaisu, hattutemppu, karmea virhe tuli ja Kopitar laittaa. Aika helppo maali menee nyt sinne Scrivensin puikoista, mutta kelpaa mulle. Ja 3-0, Anse Kopitar hattutemppu. Aika pahan virheen teki heti erään alkuun ja Kopitar heti tähän näin alkuun. Tää peli on selvä, mutta pelataan nyt vielä, totta kai. Ei tätä nyt voi, kun nyt saatiin edes vähän maalihanaa auki, niin nyt täytyy sitten niin kun murskata tää vastustaja tästä. Edmonton nyt ei ole se kovinkaan mittari tässä. Ja koulutkin on tosiaan alkanut, se nyt on vähän niin ja näin, mutta... Ja siitä tulee 4-0, Dustin Brown ampuu ja nyt ei enää saa Ben Scrivens mitään kiinni. Ja Robin Reger vielä syöttöpiste, loistavaa. Nyt on Kopitar ja Williams. Tarvitaan Williamsille tästä nyt yksi häkki. Williams loistavaa. Okei, no ei sit niinkään loistavaa otto viimeistä. Eli loistavaa Gaborik nappaa kiekon Gaborik ja laittaa siihen Kopitarille. No, koittaa ainakin laittaa. Nyt on itse asiassa 3 yhtä vastaan. No, ei oo enää. Laittaa vaan päätyy ja... Oi, mitä siellä nyt tapahtuu? Williams, eikö tää on Gaborik, okei. No Gaborik, tehdään sul nyt jotain tästä, no ei. Nyt niinku taas tuli ihan käsittämätön jäätyminen, nyt ei taas niinku mene mikään maaliin enää. Voi, Dautia, mitä sä teet? Minkä takia sun piti lyödä se sinne päätyyn, kun siinä oli Kopitar, kenellä sä olisit voinut syöttää sen kiekon, mutta ei. Sinä lyöt sen sinne päätyyn, ihan kun siellä joku olisikin, joo, kyllä. Tai no mähän sen tietysti sinne painoin, että se syöttää, mutta kun... No ihan sama Gaborik tästä nyt sitten, nyt Gaborik, tee jotain, joo, loistava skilli. Ja nyt siellä on takatolpalla mies vapaana, mutta ei, Kalapuikko ei osu edes kiekkoon, voi. Siitä niin Kopitar, tee se nyt. Ja mitä helkkaria tapahtuu? Meneekö omaan maalin? Kopitar ujuttaa ja mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Peli on 5-0 ja se taisi olla vielä oma maali ja Kopitar. Ja nyt tulee myöskin Kalapuikolle siitä syöttöpiste, joten kyllä nyt Regerillä syöttö. Tolla syöttö, tolla Kalapuikolla syöttö. Ja no sitten ne saa näköjään ylivoiman tästä vielä tähän loppupuolelle. Mutta ei niinku mitään. Tää on ihan selvä peli ollut jo kauan. Tässä viimeisessä erässä mä oon hiukan jo saanut maalejakin aikaiseksi ja näin. Koitetaan nyt vaan pitää tää alivoima. Ei mitään. Ei nyt anneta sille maalia. Taika, niin no, sille. Tästä nyt maalia ainakaan. Petri nyt taitaa tulla. Ei, Quick vielä ottaa loistavasti tän Richard.
Richard. Nyt Richard, siitä pommita! Ai, tulee aikapäin. Mutta loistavasti jälkitilanteeseen. Edmonton Oilers on aivan jäätynyt jälkitilanteessa. Richards pujottelee, mutta no. Ei se nyt ihan meekään niinku Strömsössä. Nyt Petri Green. Ei, nytkö se tulee? Nyt taitaa tulla maali. Ei tuu vieläkään. Jonathan Quick. Laitetaan siihen nyt Jared Stolille. Nyt se Stolilla paikka Stoll. Sä oot itse asiassa tehnyt, eikö et ole varmaan tehnyt yhtään maalia vielä. Ketä se meidän yhden teki? Se mitä ei tehnyt Kopitar. En tiedä, mutta nyt Trevor Lewis tekee. Ei tee hänkään. Robin Reger. Näillä taitaa olla vielä itse asiassa ylivoimakin. Joo, niillä on ylivoima, en tiedä onko enää. Mutta aikamoinen teurastus kyllä päällä. Reger, tee maali siitä. No ei tee Regerkään. Nyt nappaa kiekon siitä. Tää on Persson. Okei, nyt ei päästä oikein paikkoihin. Siinä syöttöpaikkaa. Loistavaa Jare Stoll. Mutta Scrivens ottaa ja taitaa päättyä näihin 5-0 lukemiin. Mutta no on se isoin voitto, mikä on tullut tässä sarjassa. Ainakin mun muistaakseni. Ja no mun mielestä aika loisto peli kyllä. Kopitar, tee 5. maali vielä. Koitetaan tehdä Kopitarilla joku 5. maali tähän näin. Kopitar, kokeillaan jotain. Oisko lämmin mitään? Oisko lämmin sieltä niin mitään? No, ei se nyt oikein oo mitään tähän paikkaan Kopitarilla. Vähän mutta no, katsotaan mitä tästä tulee. Carter, ei. No se heittää vaan päätyä, joten tää homma alkaa olla paketoitu. Siitä niin nytten ei voi olla. Nyt tähän loppuun vielä ei saa tulla. 5-0, se on se mihin mä tyydyn. Mä en tyydy 5-1. Mä en tyydy, voi vitsi! Onko aina pakko? Voi vittu. Ei voi olla, että se nyt tekee. Ei. Tähän paikkaan. Siis mä rektasin niin hyvin tätä, se oli niinku 5-0. Ja kuinka paljon hienompi olisi voittaa 5-0 kuin joku 5-1. No Kopitar, tee siitä 5. maali, niin mä oon iloinen. No ei sitten. No tee Williams 1 maali, niin mä oon iloinen. Loistava Williams siitä. Ja ei mene! Voi vitsi! Sitten ei edes mene enää mikään. No se on siinä. 5-1 tulee. On sekin varmaan aika iso voitto tässä sarjassa. Ja se tulee Edmonton Oilersista, mutta muistakaa tykätä, muistakaa tilata, muistakaa kommentoida. Nyt se olisi NRin parista. Heipä hei!